Mä oon ihan sikainnossaan tehtävästä. Mä oon niin pitkään jo ollut tuolla leirissä haamuna. Näet kiva päästä vähän saada adrenaliini. No niin, hyvät herrat. Kiipeämällä keräätte tähtiä. Tehtävä suoritetaan yksi kerrallaan. Jokaiselle on aikaraja, 5 minuuttia. Osallistumisjärjestys on arvottu viidakko paperilla, viidakko kivillä ja viidakko saksilla. Ja tehtävän aloittaa Antonio. Saa suorittaa. No meidän ruokatilanne on tosi huono tällä hetkellä, että se näyttää siltä, että vedetään riisiä ja papuja tässä muutaman päivän, jos nyt ei tule yhtään tähteä, että kyllä täytyy aika hyvin vetää. Kaikki odottaa siellä, että me tuodaan paljon ruokaa, siitä me tarvitaan. Ja toivoisin, että mä pystyn tehdä. Paikoillanne! Valmiit! Nyt! Antonio, katoppa. Hyvä Anto! Sieltä eka tähti. Joo. Kovalla vauhdilla. Hyvä Anto! Hyvä vauhti! Antonio! 3! Hyvä, hyvä! Hyvä Anto! Anna mennä! Paina! Mahtavaa! Niin vaihda puolta!